Tulkintoissa on parasta auttaminen. Eli silloin kun on ihminen, jolla on tarve kertoa joku asia tai murhe, ja hän ei sitä itse pysty omalla äidinkielellään sanomaan, niin on hienoa olla työkaluna välissä. Когда вы приехали в Финляндию? Minusta tulkintöissä on paras mahdollisuus auttamaan ihmisiä ja kommunikoida erilaisten ihmisten kanssa ympäri Suomea. Ja myös mahdollisuus käyttää aiempaa työkokemusta. Ja медицинская сестра. Minun mielestäni myös on paras mahdollisuus tehdä etätyötä. Se säästää aikaa, voimaa ja rahaa. No, onnistumisen tunteet tulee joka päivä lähes, koska silloin jos tietää itse, että on mennyt tulkkaus hyvin ja on saanut autettua, niin sieltä tulee se kiitos joka tulkkauksen välissä.